Aino, mikä se on? Oho. Painetaanko me tosta? Tosta. Tuosta. Ei oo todellista. Oho! Kato, Aino, kato. Aino, pelaa. Oho! Sun pitäis painaa sitä. Kato, joo. Oho! Miten tätä? Noniin. Miten tätä pelataan? Miksi se menee noin nopeasti tonne? Mikäs tää on? Aino, pelaa sitä peliä. Aino. Aino se peli. Ei siinä päällä saa olla. Mitä tapahtuu? Ei siinä päällä voi istua. Pelaa sitä peliä. Hei. Mun äiti ja Keni lähtee perjantai-aamulla tosi aikaisin tuonne Egyptiin viikoksi. Ja Kenin vanhemmat Famu ja Fafa tulee siksi aikaa ahtii mua ja poikia. Eikä Albert saa. Et sä voi siinä päällä olla. Eikö se pitää tassulla tökkii? Töki. Siis mitä Oliko se hiirijuttu parempi? Kenillä on niin ihmeellisiä juttuja. Noniin, mitäs nyt painetaan? Keep playing. Joo. Noniin, jatkuu. Aino, pelaa sitä peliä. No pannaan se toinen peli.